seuraavaksi. Meillä on aikaa varattu 18.30 tähän tilaisuuteen. Jos ei niin pitkään mene, niin sitten tilaisuus loppuu aikaisemmin, mutta noin 15 minuutin hankeesittely ja sen jälkeen mielellään kuunnellaan teidän kommentteja ja kysymyksiä. Eli kyseessä on Etelä-Karjalan liikunnan ja urheilun hallinnoima 2-vuotinen, eli vuosille 24-25 Länsi-Saimaan Leader-alueen tukema hanke, jonka otsikko on Harrastuksia lähellä, ja pähkinänkuoressa kyse on tällä hankealueella harrastusmahdollisuuksien edistämisestä yhdessä paikallisten toimijoiden kanssa. Me ollaan pidetty tämän viikon maanantaina hankkeen ohjausryhmän ensimmäinen palaveri ja kuultu myös ohjausryhmän jäsenten kommentteja. Meillä on ohjausryhmässä kaikista hankealueen kunnista, sivistys-, liikunta-, nuorisopuolen viranhaltijoita edustettuna sekä sitten yhdistyksiä sekä liikuntapuolelta että muita yhdistyksiä siinä ohjausryhmän kokoonpanossa. Ja Eklusta tämän kokoonpanon lisäksi meillä on 2 henkilöä, meidän aluejohtaja sekä sitten viestinnästä vastaava henkilö myös sitten hanketta tekemässä. Mutta tässä tiivisti tätä taustaa ja sitten mennään niihin lähtökohtiin, mistä me ollaan hanketta lähdetty viemään eteenpäin. Karoliina, ole hyvä. Yes, eli pikkusen tästä taustasta ollaan poimittu tähän muutamia lehtiartikkeleja ja juttuja sieltä nimenomaan kentältä ja miksi tätä on lähdetty myöskin hanketta eteenpäin viemään ja hakemaan Leaderilta hankeavustusta harrastamisen edistämiseen. Outi siellä kertokin olevan Luposta ja siellä on Luumäen lehti kirjoittanut myöskin, että Lupolla selkeästi haasteita, aktiivien puute, rahan puute, selkeästi niiden toimijoiden vähyys alkaa näkymään myöskin kentällä ja pahimmillaan tietysti tiedetään mitä tapahtuu seurakentällä, seurat kuihtuu ja kuolee pois ja toinen esimerkki tästä näistä sitten 2 muuta artikkelia tuossa noin, niin mitä se harrastamisen merkitys oikeasti on, miten laajasti me nähdään niitä vaikutuksia siellä lapsissa, nuorissa, mutta myöskin aikuisissa ja ikäihmisissä. Ja on se sitten taide tai liikunta tai kulttuuri tai mikä hyvänsä, että se täytyy tässäkin kohtaa mainita, että me nimenomaan katsotaan hyvin laajasti tässä hankkeessa nyt sitten harrastamista kokonaisuutena, ei pelkästään liikunnan harrastamista. Ja mitä kaikkea se harrastusten puute alueella myöskin saa aikaan ja lapsimäärä kun vähenee ja väki vähenee ja myöskin väki ikääntyy, niin miten saataisiin ehkä vähän elvytettyä myöskin sitten harrastuskenttää sieltä eteenpäin. Tehtiin kartoituskysely. Kyselyyn vastasi vajaa 70 yhdistystä ja toivottavasti siellä vaikka teidänkin yhdistykset on vastauksensa antaneet ja tuossa näkyy muutamia sitten vastauksia lähinnä sieltä tietysti Lappeenrannasta eniten vastauksia saatu, mutta myöskin kaikista muista hankealueen kunnista ja haluttiin kysyä lähinnä nyt näitä meidän hankkeessakin kärkiä ja teemoja sitten ajatellen, kaivataanko seurakentälle lisää toimijoita, ollaanko kiinnostuneita tekemään yhdistysten toimijoiden kanssa yhteistyötä ja miten tämmöiset uudet kohderyhmät myöskin, onko sellaiset tervetulleita yhdistykseen mukaan ja hyvin paljon ollaan oikeilla jäljillä ja nähdään sitä, että tarvetta selkeästi on ja lisää toimijoita ja väkeä sekä yhteistyötä halutaan seuroihin. Ja vielä sitten meidän yksi iso kärki on harrastemessut tai jonkunlaiset tapahtumat, joita jo joissakin kunnissa toteutetaan myöskin. Suuri osa on halukas olemaan mukana oman paikkakunnan tämmöisen tempauksien ja tapahtumien järjestämisessä myöskin. Ja vapaita sanoja suurimpiin haasteisiin, mitä kyselyssä sitten nousi esille. Se väestön ikääntyminen, aktiivitoimijoiden vähyys ja puute, osaavien ohjaajien löytäminen myöskin, mitkä on varmasti semmoisia jokaisen seuran haasteita tai hienoa, jos ei tällaisia haasteita seurakentällä ole, mutta sitten myöskin nousi taloudelliset haasteet ja ylipäätään se kaikki tausta, voima tiedottamiseen, markkinointiin,
liittyvät asiat myöskin, mutta saatiin paljon hyvää tietoa nyt sitten jo tällä taustakartoituksella hankealueen yhdistyksiltä. Yes, eli jatkan tuosta sitten, kuten tuossa nyt dioissakin näkyy noita vastauksia, mistä on tullut, niin hankkeen kohdealue on Savitaipaleen, Lemin, Taipalsaaren sekä Luumäen kunnat kokonaisuudessaan ja Lappeenrannan maaseutualueet, eli Länsi-Saimaan Leaderin toiminta-alue. Kohderyhmät mainittiin jo se, että ohjausryhmässä meillä on myös kuntien edustajia ja kuntien kanssa tässä myös vahvasti tehdään yhteistyötä, mutta erityisesti kohderyhmänä on yhdistykset, järjestöt sekä muut järjestäytyneet toimijat. Toimitaan koko elinkaarella lähtökohtaisesti lasten, nuorten, opiskelijoiden parissa, niin ikään myös kaikkien muun ikäisten asukkaiden parissa, ja erityisenä kohderyhmänä hankkeessa huomioidaan myös maahanmuuttajia ja väliaikaisesti paikkakunnalla asuvia, kuten esimerkiksi kesäasukkaita tai etätyöläisiä. No, mitä tavoitteita? Nämä on aika yleisellä tasolla ja niitä konkreettisia toimenpiteitä myös sitten noissa tulevissa kuntatapaamisissa ja tässä hankkeen alkuvaiheessa varmasti kirkastetaan, mutta tällaisia tavoitteita meidän hankkeella on. Eli halutaan lisätä yhdistysten ohjaajien määrää sekä osaamista. Varmasti se ohjaajapula on kaikissa yhdistyksissä sellainen läsnä oleva ilmiö. Niitä lähiharrastuspalveluita halutaan lisätä alueelle. Olemassa olevia harrastuksia halutaan paremmin koota viestinnällisesti yhteen ja kertoa niistä esimerkiksi Etelä-Karjalan harrastuskalenteria hyödyntäen tai sitten vaikka näiden paikallisten harrastusten esittelytapahtumien työnimellä harrastusmessujen kautta. Eli paljon hyvää toimintaa on jo, mitä halutaan tuoda esiin, mutta myös mahdollisesti tuottaa sitten lisää harrastuspalveluita. Halutaan lisätä paikallisten toimijoiden välistä yhteistyötä, eli vaikka hankealue on useamman kunnan alueella, niin lähtökohtaisesti me toimitaan sitten kunnittain ja yritetään niiden kuntien sisällä toimijoiden yhteistyötä lisätä. Ei ole kuitenkaan poissuljettu, etteikö yhteistyötä voisi tehdä laajemminkin kuntarajojen yli, mutta lähtökohta on se, että me toimitaan niin kuin kunnittain ja siellä yhteistyötä toimijoiden kesken lisätään. Yhdistysten elinvoimaisuus on varmaan sitten osittain myös näiden edellä mainittujen asioiden seurausta. Halutaan tukea elinvoimaista seuratoimintaa ja yhdistystoimintaa hankkeen kautta. Ja tämä on niin kuin asukaslähtöinen hanke pitkälti, eli paikallisille toimijoille hyvää tuotetaan, niin paikallisten asukkaiden ja yhteisön osallisuutta harrastusmahdollisuuksien tuottajina halutaan sitten myös edistää. No, en tiedä onko liian mahtipontisesti sanottu innovaatioita, mutta tiettyjä asioita halutaan niin kuin kokeilla tai tuottaa tässä yhdistysrajat ylittävää toimintamallia tai sitä yhteistyötä. Toivotaan, että eri tulokulmista tulevat toimijat, moniammatilliset yhteistyö on niin kuin mahdollista tämän hankkeen aikana, ja yhteisiä tapahtumia, kuten vaikka niitä harrastusmessuja tai mitä toimijat paikallisesti kokee, että harrastusmahdollisuuksien edistäminen niin kuin vaatii tai olisi hyvä järjestää, niin sellaisia pyritään tuottamaan ja sitten myös sitä osaamista yhdistystoimijoiden kesken jakamaan. Harrastusmessukokeilu tuli jo mainittua, se on yksi sellainen keskeinen, mitä pidetään kokeilemisen arvoisena ja aika monella paikkakunnalla niitä on järjestettykin, ehkä jopa tänä vuonna tai aikaisempina vuosina, mutta haluttaisiin hankekauden aikana vähintään kerran, että jokaisessa kunnassa olisi tällainen eri harrastuksia esittelevä tilaisuus, joka voisi olla esimerkiksi osa koulupäivää ja siihen pääsisi silloin niin kuin kaikki, ainakin tietyn ikäryhmän kuntalaiset osallistumaan, ja illalla voisi olla sitten avoin tapahtuma, joka koskettaisi niin kuin kaikkia kuntalaisia. Tämän suuntaisia tapahtumia on siis ollut ja mekin ollaan niissä osallisina oltu, että ei tarvitse pyörää keksiä uudestaan, jos kunnassa hyvä konsepti on, niin
sit sitä yhdessä kehitetään eteenpäin ja pyritään siihen, että mahdollisimman moni yhdistys siellä esille pääsisi ja kuntalaiset paremmin tietäisi, minkälaista harrastustoimintaa tarjolla on. No, kestävän kehityksen näkökulmasta voidaan huomioida se, että lähellä harrastaminen totta kai vähentää kulkemisen ympäristövaikutuksia, kun voidaan lähellä harrastaa. Ja paikallisille tuotettu palvelu lisää alueen elinvoimaa sekä myös sitä pitovoimaa sillä omalla alueella. Ja parhaassa tapauksessa harrastustoiminta ja uusien ohjeen rekrytointi voi väliaikaisesti tai pidemmälläkin aikavälillä työllistää lähialueelle työvoimaa. Tässä muutamia näkökulmia hankkeen pohjalla. Sitten Tomi kertoo hieman, millä tavalla hanketta on tarkoitus eteenpäin juoksuttaa. Joo, tässä on seuraavat pari diaa niin tästä aikataulusta ja toimenpiteistä. Eli tässähän, niin kuin tuli esiin, niin kysymys on 2-vuotisesta hankkeesta ja me ollaan nyt täällä EGLUssa niin aloitettu tämän hankkeen työstäminen tässä alkuvuodesta ja ollaan suunniteltu ja kaavailtu tällaista aikataulua. Eli nyt ollaan tässä keväässä 2024 ja ollaan niin kuin tällä viikolla lähdetty liikkeelle näillä esittely- ja infotilaisuuksilla. Eli tosiaan alkoi maanantaina sillä ohjausryhmän kokoontumisella ja nyt on sitten tämän yleisen esittelytilaisuuden vuoro. Nämähän jatkuu nyt sitten, mikä tuossa tuli jo mainittua, niin kuntakohtaisilla tilaisuuksilla, jotka on ihan sitten livenä, eli ei olla verkossa. Niihin palataan tässä myöhemmin. Meillä on aikataulut joka kunnassa tapahtuvalle tämmöiselle kuntatilaisuudelle. Eli tämän kevään aikana niin pyritään tähän yhdistysten kohtaamiseen ja kuulemiseen. Kuullaan yhteistyötahojen ajatuksia ja tarpeita, millä tavalla tätä hanketta lähdetään tästä työstämään kussakin kunnassa. Ja kartoitetaan vähän näitä yhteistyömahdollisuuksia ja niiden hyödyntämistä. Mutta tämä kevät menisi niin kuin tällaisessa alkuvaiheessa ja syksyllä olisi sitten tarkoitus kesän jälkeen niin lähteä todenteolla liikkeelle. Eli varmasti ensimmäisiä harrastusmessuja voitaisiin ehkä silloin jo pitää, mihin Lasse tuossa viittasi. Ja koottaisiin olemassa oleva harjoitustarjonta yhteen paikkaan, että se olisi helposti löydettävissä, mitä meillä näissä kunnissa jo on ja mitä sinne sitten saataisiin mahdollisesti syksyyn jo uutta. Ja tästä sitten viestiminen. Sitten alkaisi nämä koulutukset. Puhutaan näistä eri harrasteiden ohjaajien, vetäjien koulutuksista. Erilaisissa yhdistysfoorumeissa, joita tälläkin hetkellä on jo järjestetty, mutta ehkä tämän hankkeen tiimoilta niin järjestettäisiin sitten omia tällaisia foorumeita ja sitten tuolla on mainittu tosiaan tuo uusien harrasteiden käynnistäminen. Eli syksyllä sitten todenteolla liikkeelle tämän kevään rakennus- ja valmisteluvaiheen ja tietojen keräämisen ja yhteistyön aloittamisen vaiheiden jälkeen. No sitten ensi vuonna hanke jatkus 2025. Edelleen olisi mukana nämä koulutukset, erilaiset nämä yhdistysfoorumit ja uusia harrasteita todennäköisesti toivottavasti saataisiin monessa kunnassa liikkeelle sitten edelleen 25kin puolella. Ja 25 keväästä syksyyn niin samat asiat edelleen tapetilla ja toistuisi ja pyrittäisiin vakiinnuttamaan näitä toimintamalleja ja varmistamaan sitten sitä jatkuvuutta näille uusille ja olemassa oleville harrasteille ja edelleen viemään niitä eteenpäin ja kehittämään. Ja sitten hankkeen puitteissa viimeisenä tuolla on tuo tulosten esittely ja levittäminen. Mutta tämmöinen karkea aikataulu ja toimenpiteet näille 2 vuodelle 2024-2025. Ja sitten tässä seuraavalla dialla niin on nyt otettu tarkemmin tarkasteluun tämä kevät 2024, missä nyt ollaan. Eli tosiaan esittely- ja infotilaisuudet järjestöille ja kunnille, joka kunnassa oma. Päivämäärät tulee tuossa myöhemmin tässä esityksessä. Kuntakohtaisia yhdistystapaamisia, harrastusmessujen kartoitusta, kesäharrastuskalenterin kokoamista.
Ja sitten tämä mainittu Etelä-Karjalan harrastuskalenterin käyttökoulutus, eli kalenteri, joka tälläkin hetkellä on käytössä ja moni saattaa sen tunteekin ja käyttää sitä, mutta tarkoitus olisi saada tähän vähän uutta puhtia ja saada tämä harrastuskalenteri entistä laajempaan käyttöön ja entistä paremmin tunnetuksi, jotta sitä voitaisiin sitten hyödyntää myös tässä hankkeessa ja niistä harrastuksista kertomisessa. Ja tämän kevään isoja kysymyksiä on tietysti näissä keskusteluissa muun muassa tuo, että mistä ja miten uusia toimijoita saadaan yhdistyksiin. Ja keväällä sitten myös tätä, kuten mainittu, niin syksyn toimenpideiden suunnittelua. Eli tällaisia asioita tässä lähikuukausina on hankkeen puitteissa edessä. Sitten siirrytään seuraavaan. Kiitos Tomi. Hyvä. Me ollaan paasattu nyt menemään jonkun aikaa Eklun päädystä ja oikein mielellään kuultaisiin, että mitä yhdistys- ja kuntakentällä tästä ollaan mieltä tämän tyyppisestä hankkeesta. Yhdistys katsoo, niin kuin täytyykin katsoa vähän omasta näkövinkkelistä, miten me voitaisiin hyötyä, miten itse yhdistys voisi ennen kaikkea hyötyä tästä hankkeesta. Kunta saattaa katsoa sitten koko yhdistyskentän, kunnassa toimivien yhdistyskentän ja kunnan asukkaidenkin näkökulmasta. Mitä ajatuksia tai kysymyksiä tai kommentteja siellä linjoilla tästä heräsi? Ollaanko me oikeilla jäljillä ja minkälaisia, toivotaan jonkinlaisia evästyksiä myöskin tässä vaiheessa. Teitä on hieno poppo tullut linjoille, niin rohkeasti käpälää ylös tai sitten mikrofonia auki. Jes, Maiju, ole hyvä. Joo, olisi semmoinen kysymys lähinnä, että kun itse kun olen yrittäjänä ja en ole vielä perustanut mitään yhdistystä, niin mitä kanavaa voisi käyttää, jos haluaisi sitten tämmöisen jonkun yhdistyksen perustaa ja löytyykö teistä ketään, kuka osaisi neuvoa näissä asioissa, että onko se ylipäätänsä järkevää ja miten pääsisi alkuun? Osaako Tomi vaikka seurakehittäjänä kommentoida ehkä ihan niin kuin Eklun perustoimintaan ei ehkä ton tyyppinen yhdistysneuvonta kuulu, et toki maininnutkaan, että minkä alan yritys tai yhdistys on suunnitteilla, mutta oletko Tomi yhdistysasioissa millä tavalla apuna ollut? No ihan tästä lähimenneisyydestä tulee yksi tapaus, johon vähän pääsin kommentoimaan, että oli tällaisesta liikunta-alaan liittyvästä yhdistyksestä ja sen perustamisesta. Tai oli oikeastaan keskustelu siitä, että kannattaisiko perustaa yhdistys vaiko lähteä yrittäjätoiminnalla siihen. Nämä on tietysti vähän aina tapauskohtaisia juttuja ja en ole mikään yhdistysalan asiantuntija, et en nyt ihan suoralta kädeltä osaa tässä sanoa, mutta näen, että siellä on Henna Raikaslehto pyytänyt puheenvuoroa ja Hennalla Etelä-Karjalan yhdistystä edustajana varmaan tästä on parempi tuntuma. Päästäänkö Henna? Ole hyvä, Henna. Joo, meihin voi siis Etelä-Karjalan yhdistyksiä ainakin ottaa yhteyttä, jos mietityttää tämmöiset perustamisasiat ja muut, niin ehdottomasti kyllä neuvotaan, miten vaan osataan. Hyvä, Hennan yhteystiedot. Tämä on tosi hyvän kuuloinen hanke, mikä nyt on käynnissä ja kiva, että päästään mukaan, vaikka ei olekaan nyt sitä yhdistystaustaa vielä olemassa, niin olen kyllä harrastuspalvelutuottajana hyvin kiinnostunut tästä. Eli minä olen se ratsastuksen opettaja täältä Kannuskylän tallilta, niin ihan koskettaa kovastikin. Ja kiitos Maiju. Joo, niin kuin mainittiin, että moniammatillisesti toivotaan, että toimitaan, että ei katsota niin kuin sen perään lähtökohtaisesti, että onko kuntatoimija vai onko yritystoimija vai yhdistystoimija vai joku muu, että
harrastusmahdollisuuksien kehittämisen perässä ollaan laajasti ja kaikki, jotka aiheesta kiinnostuneita on, niin kutsutaan tämän työn pariin. Siellä taisi seuraava käsi jo nousta. Joo, Timo, ole hyvä. Joo, Timo Pajula, nyt 3 vuotta Lemillä asuneena tänne eläköitymisen vuoksi oikeastaan tullut, niin Uiminseudun kyläyhdistyksessä meillä on jo niin 40-vuotiset perinteet kesäkisojen järjestämisestä heinäkuun ekan pyhän aikana sunnuntaina ja sitten on nyt 3 kesää on pyörinyt vapaaehtoinen lentopallopeli ja siinä kyllä ihan nämä niin kuin perusongelmat kiteytyy, että kun lentopallossa periaatteessa pitäisi olla 10 ihmistä, että saadaan kunnon pelit syntymään ja jos sinne tulee 5, niin se on aika piukka paikka. Ja tiedottaminen on ehkä suurin ongelma. Sitten tietysti joku ei lähde Lappeenrannasta tai Taipalsaarelta Lemille pelaa harrasten lentopalloa jonakin iltana viikossa. Et kyllä tämmöinen yhteinen kalenteri ihan äärettömän hyvä asia on. Sitten toisaalta taas näen, ja mut on kutsuttu tuohon Limin Eskoihin, mikä on perinteinen urheiluseura, ampumahiihto, suunnistus ja yleisurheilu ihan pääaiheena. Ja pieniä tapahtumia on, mutta jossain määrin se sama väen vähyys kyllä haittaa toimintaa ja sitten näitä aktiiveja täällä on kyllä niin kuin kourallinen, mutta kun me ollaan kyläyhdistyksessä ja urheiluseurojen järjestäjiä, organisaattoreita ja kaikki, niin kyllä siis semmoinen erikoisosaaminen, mikä tiettyyn lajiin liittyy, suunnistuksessa ja kenties ampumahiihdossa, se meiltä vielä löytyy, mutta nekin taidot on hiipumassa. Et ihan äärettömän hyvä hanke. Ja vielä lopuksi, että tämähän on tietysti täällä niin Lemillä kuin Lemin uimillakin, niin tarkoitushan on tietysti ylläpitää ihmisten niin kuin viihtyvyyttä ja asumismukavuutta ja totta kai näitä ehkä urheiluun, ei niinkään ehkä kulttuuriin. Totta kai kulttuurikin. Meillä on 20. heinäkuuta iso kulttuuritapahtuma, missä sitten paikalliset yhdistykset esittää parhaimpia osaamisia, mutta tervetuloa vaan, mutta ihan todella tärkeä hanke, että se tieto niin kuin yhdistyisi ja sitten tarvittaessa erikoisosaajia saataisiin. Erityisesti nuorille, niin kuin, totta kai ehkä foodis nyt on vähän liikaa, mutta keihäänheitto, kuulan työntö, yleisurheilulajit noin ja sitten esimerkiksi suunnistus, niin Lappeenrannassa varmasti niitä innokkaita suunnistuksen opettajia on, jota täältä nyt tällä hetkellä meillä on niitä, mutta ne on niin kuin yli 70V ja se on niin kuin se haaste. Ei nyt muuta, mutta tosi hyvä hanke. Mielenkiinnolla odotan jatkoa. Kiitos Timo. Oikein loistava puheenvuoro. Toit vähän niitä ongelmakohtia ja haasteita myöskin esille ja niitä tietysti myöskin halutaan kaivaa nimimerkillä vielä. kokemusta on. Joo, kokemuksen ääntä tarvitaan myös tässä. Hyvä näkökulma siitä näkövinkkelistä. Tässä on muun muassa pesäysit linjoilla ja pesäysit tiedän, että on myös toimija, joka on tuonne niin kuin ehkä oman toiminta-alueen tai mikä nyt onkaan toiminta-alueen, mutta Lappeenrannan ulkopuolelle lähtenyt harrastuksia ohjaamaan ja mikään hän ei poissulje sitä. Toki toivotaan ja pyritään varmaan löytämään niitä harrastusten ohjaajia, uusia ohjaajia, resursseja sieltä läheltä, mutta jos ihan omasta kunnasta ei löydy, niin harrastuksen ohjaaja voi tulla myös lähikunnasta, vaikka sieltä hankealueen ulkopuolelta, miksei vaikka sitten Kymenlaakson puoleltakin, jos Luumäkeläistä vaikka sieltä apuja löytää, tai sitten sieltä Lappeenrannan niin keskusta-alueelta tai miksei kauempaakin, että ei niin kuin, vaikka hankealue on nyt tietty, niin niitä toimijoita ja apuja voi tulla kyllä muualtakin. Pääasia, että harrastuksia saataisiin lisää ja nykyisiä jatkumaan. Onko meillä vielä puheenvuoropyyntöjä? Tarja Riikosen käsi näkyy. Jes, Tarja, ole hyvä. Mikrofonin avaat sieltä oikeasta yläkulmasta.
Saatko Tarja avattua mikrofoni? Noin. Nyt pitäisi meille kuulua, kun mikrofoni on auki. Mutta ei kuulu. Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Hyvä. Hyvä. Tuo harrastemessut kuulosti tosi hyvälle idealle, että monta kertaa niin kun, paikkakunnalla on vaikka mitä, mutta ei oikein se tieto tule. Ja itsellä tuli mieleen semmoinen, että näitä voisi viedä esimerkiksi kouluihin. Et muistan joskus takavuosina työelämässä tämmöinen, missä yläkouluikäiset oppilaat oli tämmöinen harrastuspäivä suorastaan, jolloin oppilaat toi niitä omia harrastuksiaan, joko itse esittelivät tai sitten saivat niin kuin seuroista ja yhdistyksistä tukea siihen ja se oli niin kuin tosi kiva päivä, että monet niin kuin ihan tämmöiset tavisoppilaat sai loistaa siellä, kun ne toi jonkun kivan oman harrastuksen, jota kaikki sitten innolla niin kuin kuuntelivat ja pääsivät osallistumaan siihen. Ja sitten ihan itsellä tässä Taipalsaarella meillä on semmoinen käsityöyhdistyksellä tämmöinen vähän positiivinen ongelma, että meillä on hirmu hyvät työtilat tällä hetkellä siellä ja olisi niin kuin sillä tavalla mahdollista sitten jakaa tätä harrastusta esimerkiksi Saimaanharjun koulun kanssa, joka on siinä hyvin lähellä, että sillä tavalla tämä hanke tulee aika hyvään saumaan tässä, että voi niin kuin viedä sitten tietoa eteenpäin tästä. Hyvä, kiitos Tarja. Ja nimenomaan tässä messuista puhuttukin, että millä tavalla me mahdollisimman paljon väkeä tavoitetaan, niin juurikin tämä kouluyhteistyö ja oppilaitosyhteistyö on tärkeässä roolissa. Hyvä. Sitten Risto, ole hyvä. Joo, Tarjalta hieno idea, että toisi tuommoista inhimillistä ja henkilökohtaista näkökulmaakin tähän harrastetoimintaan. Ja ylipäänsä nämä messut minusta olisi hyvä asia, että mehän oli järjestetty Luumäellä niitä tämmöisiä messuja, mutta tietysti ne on aina resurssikysymys pienessä kunnassa ja nyt oli ollut vähän tämmöistä ajatusta, että tämä vuosi olisi jäänyt väliin, mutta mulla ainakin on tullut toivomuksia ja oletuksiakin, että kai te ensi syksynäkin messut järjestätte, niin missä niin houkuteltaisiin esiteltäisiin näitä eri harrastetoimintoja, jos saataisiin niin vetäjiä kuin harrastajiakin lisää, niin jos tämän hankkeen kautta pystyttäisiin vaikka myös Luumäellä, niin myös tänä syksynä tämmöiset messut toteuttamaan ja pistää vielä vähän aikaisempia paremmaskin, ehkä just tämä Tarjan tuomakin näkökulma vaikka lisää. Tosi hieno juttu, hieno hanke. Kiitos. Kiitos. Kiitos Risto. Valtakunnallisesti on jo muutaman vuoden ajan järjestetty koulussa harrastamisen teemaviikkoja ja teemapäiviä. Välttämättä kaikki koulut ja kunnat ei ole niissä mukana ollut, mutta mehän voidaan tämän hankkeen sisällä myös järjestää sitten ihan omia harrastuspäiviä kouluissa, että tuo malli, missä oppilaat tai henkilökunta esittelee omia harrastuksia, niin meidän maakunnastakin löytyy hyviä malleja siitä, että toukokuussa taitaa olla se seuraava valtakunnallinen koulussa harrastamisen päivä, mutta mikään ei estä meitä pitämästä sitä vaikka syksyllä siellä suunniteltujen harrastusmessujen yhteydessä. Taisi olla taas yksi puheenvuoro pyydetty. Joo, Maria, ole hyvä. Moi. Haluaisin vielä lisätä tähän tiedottamiseen ja sen kannalta näen tämän hankkeen todella tärkeänä. Meillä esimerkiksi juukkanalaisten keskuudessa välillä huomaa, että ihmiset ei osaa löytää sitä tietoa ja sitä lähdetään etsimään jostain ulkopuoliselta verkkosivuilta että jotenkin tosi laajasti sitä tietoa etsitään. Yritin käyttää hyväksi just sitä kalenteria, mutta huomattiin, että siellä ei ole kaikkea. Siellä on siellä harrastusmahdollisuuksia ja on erilaisia tapahtumia, mutta kuitenkin sieltä puuttuu tosi paljon ja myös mietittiin, että miten saisi sen sellaista, että sieltä oikeasti löytyisi kaikki. Se olisi niin kätevää ja tosi kiva kuulla, että nyt tämän hankkeen avulla tämä olisi mahdollista ja toivoisin, että sinne tulisi runsaasti täyttietoa. Joo, kiitos Maria. Vähän huonosti pätkii, mutta sain kyllä kiinni tiedottaminen tärkeässä asiassa, esimerkiksi ukrainalaiset, miten löytävät harrastamisen pariin.
ei löydy tietoja verkkosivuilta, ei ole esimerkiksi eri kielillä välttämättä tietoa, vaikka tervetulleita olisivatkin. Ja sen takia meidän tässä ohjausryhmässäkin on Tevajärven Stiina, joka on vieraskielisten liikunnan ohjaaja ja kotouttamisen hankkeen vetäjä sitten Lappeenrannan ja Imatran alueella. Ja Stiina on kyllä linkki myöskin sitten näihin vieraskielisten ryhmiin ja maahanmuuttajaryhmiin ja muihin. Ja Etelä-Karjalan harrastuskalenteri ja ehdottomasti se on tämän tavoite ja selkeä mittarikin meille, että kuinka paljon sieltä harrastuksia jatkossa löytyy, semmoinen konkreettinen selkeä mittari. Hyvä. Outi, ole hyvä. Joo, kiitos. Toi Etelä-Karjalan se harrastuskalenteri tai tapahtumakalenteri, niin niiden käyttäminen on ihan hirveä tärkeä juttu. Nyt tuolla hyvinvointialueella on sellainen kierros tulossa kaikkiin kuntiin, missä esitellään myös sitä lähellä.fi-palvelua ja niitä muita palveluita, mutta ei varmasti ole yhtään liikaa, että sit myös tässä hankkeessa niistä samoista asioista puhutaan, että ne oikeasti saataisiin käyttöön. Ja todella hyvältä vaikuttaa. Kiitos teille tästä. Nyt mie joudun poistumaan, mutta mie katon loput sitten tallenteelta. Kiitos Outi, ja varmasti suurimman osan nyt jo koitkin jo tässä ollessasi. Jatketaan keskustelua. Ei ole vielä käsiä. Joo, minä jatkan tuosta Outin nostosta näistä tapaamisista, mitä hyvinvointialue ja Etelä-Karjalan yhdistykset taitaa juurikin nyt kunnissa kevään aikana pitää. Piiraisen Minna, jos olet vielä linjoilla, me käytiin tässä jokaista keskustelua viime perjantaina ja just tätä hyvinvointialueen kanssa tehtävää yhteistyötä ja yhteistä näkymää, että mitä alustoja me käytetään, ettei yhdistykset ja eri toimijat me ihan solmuun, niin haluat se tiivistää ehkä sitä, että mikä on ehkä nyt tämän harrastuskalenterin hyöty, mitä lähellä.fi esimerkiksi ei tällä hetkellä vielä tarjoa. Ja siitä tulevaisuuden näkymästä, että miten nämä toivottavasti jatkossa toimii yhdessä. Kiitoksia. Vielä linjalla ollaan mukana. Se, että me ollaan nyt hyvinvointialueena lähtemässä, niin kuin meillä on pilotointi menossa tämmöisestä Tarmoa-palvelusta, mihin nimenomaan nousee tiedot täältä palvelutietovarannosta, mihin kunnat, hyvinvointialueet sekä isot järjestöt ja yhdistykset on vienyt, ja toivotaan, että vievät myös niitä kuvauksia eri palveluista. Ja sinne nousee nyt se lähellä.fi-palvelut, mitkä järjestöt ja yhdistykset on sinne kuvannut ne palvelut, niin ne nousee tämän integraation kautta nyt sinne meidän Tarmoa-alustalle. Ja tämä Tarmoa-alustahan on sellainen, joka tulee olemaan sitten, että jos se otetaan käyttöön meidän alueella myös niin kuin kaikkien käytettävissä, se ei ole pelkästään hyvinvointialueen kuntien, vaan ihan kaikkien käytettävissä oleva asia. Mutta toki luonnollisesti, kun vielä päätöstä ei sen alustan käytöstä ole tehty, niin sitä ei sillä tavalla voinut vielä edes markkinoida. Ja toki me käydään nyt tällä hetkellä myös sitä keskustelua, kun Etelä-Karjalan liitto omistaa tavallaan tämän Etelä-Karjalan liiton tapahtumakalenterin sekä harrastekalenterin, niin sitä integraatiota, että myös ne tiedot saataisiin sitten nousemaan sinne yhdelle alustalle. Että vaikka ne tiedot syöttääkin sinne järjestelmään, mikä on olemassa, vaan ne nousisi myös toiselle alustalle. Mutta näissä kaikissa on vielä kaikki kehittämistyöt ja keskustelut kesken, koska meillä on vasta ensimmäinen pilotti menossa. Mutta ilman muuta näistä alustoista niin kun on, niin nämähän nostetaan myös esille, mutta nyt meillä on tavoitteena siellä kuntakierroksen aikana niin nimenomaan näille pienille järjestöille ja yhdistyksille, jotka ei ole vielä vienyt tietoja niin kuin omasta toiminnastaan tai siitä järjestön olemassaolostaan sinne lähellä.fi-alustalle, niin tukee heitä siinä, että ne tiedot tulisi sinne. Ja se missään nimessähän ei estä sitä, että ne harrastukset, itse ryhmät kannattaa sinne harrastekalenteriin kuitenkin laittaa, koska ne on sieltä, ne harrasteryhmät on aina paremmin löydettävissä. Tiiviisti, niin lähellä.fi kerää toimijoita ja Etelä-Karjalan harrastuskalenteri kerää toimintaa. Eikö tämä ole ehkä semmoinen pelkistys? Että... Kyllä. Ja mun mielestä Raikasleho Henna osaa sen lähellä.fi vielä paremmin, että se on hänen semmoinen, jos Henna on vielä paikan päällä, niin osaa sen maailman kuvata. Täällä ollaan. Joo, on siellä
lähellä.fi-palvelussa myös sitä toimintaa, mutta se voi olla, että se on vähän ehkä erityyppistä kuin tuommoinen niin kuin harrastusjuttu, että se on ehkä semmoisia palveluja ja muuta enemmän. Ja tosiaan toivon, että tulisi sitä rajapintayhteistyötä, että saataisiin niitä linkittymään, että ei tarvitse edes moneen paikkaan laittaa niitä tietoja, että vois, tai niin kuin palvelut keskustelisi keskenään ikään kuin. Joo, totta. Varmasti ollaan aika sellainen vasta alkutekijöissä tämmöisten kaikkien digialustojen ja kuitenkin niin harrastusmahdollisuuksien viemisessä sinne, mutta pikkuhiljaa, ja toi olisi hieno homma, että jos ne ei tarvitsisi laittaa kuin yhteen paikkaan, niin sitten ne löytyisikin jo monesta eri osoitteesta, mutta vielä ollaan aika alkutekijöissä, mutta nyt jo kehittymistä tapahtunut lyhyessä ajassa paljon. Yes. Kyllä. Riitalla on seuraavana puheenvuoro. Joo, samaten minustakin olisi hyvä, että ei tarvitse sen 10 paikkaa niitä tietoja aina erikseen laittaa, että se vie työaikaa ihan hirveästi ja aikaa sellaiseen, että jos ne saisi toimimaan jotenkin yhteen, niin se olisi hieno homma. Ja sitten toinen asia tuosta harrastuskalenterista, niin minusta tuntuu, että se on aika tuntematon ihmisille, että sille pitäisi saada sitä näkyvyyttä enemmän. Esimerkiksi meidän kunnan sivuilta ei pääse sinne suoraan, ainakaan minun mielestä on ollut, että tapahtumakalenteri pääsee, mutta tämä harrastekalenteri ei. Ja tästä oli jo jossain vaiheessa, kun noita koulun Suomen harrastamisen mallin kerhoja laitettiin syksyllä niin puhetta, että olisi että pääsisi suoraan sinne, että ei varmaan ne vanhemmat osaa välttämättä etsiä mitään harrastekalenteria. Paitsi sitten vielä Luumäellä on kyllä tehty silleen, että on koottu nyt lasten ja nuorten harrastuksista semmoinen oma kalenterinsa niin kuin sinne kunnan nettisivuille, mistä löytyy niitä lasten ja nuorten harrastuksia. Joo. Koulussa harrastamisen osalta voin sanoa, koskettaa myös tästä kaikkia viittä kuntaa, niin on nimenomaan näihin koulussa harrastamisen, eli harrastamisen Suomen mallin harrasteisiin liittyen sovittu kuntien vastuuhenkilöiden kanssa, että me huhtikuun puolessa välissä pidetään palaveri maakuntaliiton kanssa, joka sitä alustaa harrastuskalenteria hallinnoi, koordinoi, ja me pyritään ensi syksyyn mennessä saamaan sinne koulussa harrastamisen oma osio, jonne sitten kunnittain kaikki koulussa harrastamisen paikat, mahdollisuudet vietäisiin. Ja käytännössä se voi tarkoittaa vaikka sitä, että kunnan sivuilta tai perheisiin Vilma-viestinä tai someen voidaan laittaa yksi osoite, joka vie vaikka suoraan siihen sen kunnan koulussa harrastamisen palveluihin, eli se polku tehdään mahdollisimman helpoksi. Niin tämmöinen rulla on vetämässä, muun muassa Liirin Taija, joka linjoilla on Luumäeltä tässä hommassa mukana. Että hyviä nostoja teette, että me ollaan samoihin juttuihin herätty ja tehty niinku niiden eteen jo hommia. Ja se on totta, että harrastuskalenteria ei vielä tunneta. Me kovasti yritetään sitä tehdä tunnettavaksi, mutta siihen tarvitaan lisää niin kuin, paukkuja ja tekijöitä, ja meidän pitää sopia myös yhdessä siitä, että tietyissä paikoissa samaan aikaan se nousisi esiin ihan niin kuin systemaattisesti kuntien, järjestöjen, miksei muidenkin toimijoiden taholta, että porukka löytää sinne ja sinne halutaan viedä sisältöä. Yes. Hei, sitten nimimerkillä Vesku. Kerropa Vesku ensiksi, kuka oot ja mitä tahoa edustat, ja sitten kysymyksesi tai kommenttisi. Joo, Vesa Piitulainen ja Kangasvaaren kyläyhdistys Luumäeltä. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Itse asiassa tästä harrastusmahdollisuuksista, niin meillähän kyläyhdistys ylläpitää luistelurataa tuossa Jurvalan selällä. Ja siinä mielessä meillä on hyvä tilanne, että me saadaan kunnalta toiminta-avustusta, että saadaan niitä polttoainekuluja hoidettua. Ja näitä päivityksiä mä itse hoidan sitä ihan talkootyönä. Ja päivityksiä mä oon tehnyt silleen, että mä oon sen omalle nimelle tehnyt ne päivitykset, terannut niitä kunnan sivuille, jakanut sitten esimerkiksi Savitaapaalle kerran toinen luistelukunta. Ja sieltä kautta, mutta se olisi kyllä hyvä, että saisi niinku suoraan sitä päivityksestä esimerkiksi harrastuskalenteriin.
Ja tämä retkiluistelu on semmoinen, että se on ihan sään arvoilla. Että siellä pystyisi ihmiset näkemään, että mikä se tilanne milläkin hetkellä on. Hyvä, kiitos. Kiitos Vesku. Ja Luumäki on ollut hyvin tänään edustettuna, mutta jotenkin pistää nyt silmään. Vielä mitä? Meillä on semmoinen 10 minuuttia vielä aikaa, jos kysymyksiä ja kommentteja tulee ennen kuin myöskin hetki sitten käytetään vielä, closeataan ja kerrotaan vielä noista kuntatilaisuuksista. Tuleeko vielä jollekin meille evästyksiä tai kysymyksiä, kommentteja? Me varmasti täällä päässä sitten meidän päässä käydään vähän miettimään myöskin tämmöisiä työpaketteja, että mihin asioihin juurikin keskitytään. Ja kyllä tämä niin viestintä ja harrastuskalenterit ja saavutettavuus on varmasti yksi iso asia. Sitten toinen on nämä ohjaajien määrä ja osaaminen siellä kentällä ja mitä muita sitten myöskin tämän kuntakierroksen osalta esiin sitten nousee, niin tehdään sellaisia selkeästi työpaketteja ja vastuuhenkilöitä sitten meidän tiimistä nimetään sitten niihin, mihin keskitytään, että ihan koko maailmaa ei saada valmiiksi ja parannettua, että sen puoleen sitten nämä on tärkeitä keskusteluja justiinsa meille myöskin, että me nähdään, että mihin tarvetta on. Ja Vesku jatkaa. Joo, kiitos. Tässä on vielä tulee semmoinen mieleen, että kuinka hyvin nämä yhdistykset on tietoisia tästä Etelä-Karjalan liikunta- ja urheilun toiminnasta. Että tuleeko teille tietoa ihan suoraan kunnilta vai pitäisi jokaisen yhdistyksen erikseen antaa teille ne tiedot ja infot? Tämä on, Vesku, luit ajatukseni siinä mielessä, että me paan tuon seuraavan dian jo tässä kohtaa ja me tarvitaan varmaan myös teidän kaikkien apua siinä, että me saadaan mahdollisimman laaja toimijajoukko tämän hankkeen niin kuin eteen ponnistelemaan. Me ollaan kuntien kautta lähestytty, me ollaan tuon meidän kyselyn kautta saatu toimijoiden yhteystietoja, meillä on omia, erityisesti tuonne liikunta-urheilupuolelle niin kuin rekistereitä, mutta ihan varmasti katveeseen jää vielä toimijoita ja vetoon tässä kaikkiin teihin, että näihin tapahtumiin, jotka meidän sivuille tapahtuma-osioon tulee, niin kutsutte, kerrotte Puskaradioissa tehokkain sitten, että milloin tämän hankkeen tilaisuuksia on ja miten mukaan pääsee vaikuttaa. Mutta kerrotko siellä, Karoliina, näistä vähän vielä lisää? Joo, eli tämän paikallisen harrastustoiminnan kehittäminen alkaa näillä kuntatilaisuuksilla konkreettisesti, että me ollaan viestiä viety jo eteenpäin ja tämä on niin tärkeä steppi myöskin tämä yleinen info ja hienoa, että linjoille tuli tämänkin verran väkeä, mutta itse sitten toivotaan, että vielä enemmän väkeä tulee ja päästään kohtaamaan ihmisiä ja saamaan ihmisiä myöskin keskustelemaan keskenään näissä kuntatilaisuuksissa ja ehkä hahmotettua myöskin nyt näitä meidän sitten työpaketteja ja muita sitten liittyen hankkeeseen ja vähän aloitettua myöskin näiden harrastusmessujen ja muiden toimintojen eteenpäin viemistä ja päivät ja paikatkin on jo lukkoon lyöty. Nyt en ulkoa osaa sanoa kaikkia paikkoja, missä mikäkin tilaisuus on. Osaako Lasse? Minä pystyn sanomaan Joutsenon ja Taipalsaaren osalta. Mutta... No joo, minä ehkä sanoisin, että eklu.fi kautta tapahtumat, että sinne tulee kaikkien näiden tilaisuuksien paikat. Jos mä ulkomuistista heitän, joku saattaa mennä väärin, mutta Lemillä muistaakseni oltiin koulukeskuksen tiloissa. Savitaipaleella ollaan koulukeskuksen auditoriossa. Joutsenon, sanoitko jo? Kirjastolla. Luumäellä ollaan kunnanvaltuuston salissa ja Taipalsaari oli kunnanvaltuuston sali siellä pääpaikoilla. Ja tosiaan vielä sitten tilaisuuksista kyllä me pyritään somettelemaan ja laittamaan sitten kalentereihin ja muihin, mutta meidän verkkosivuilta eklu.fi löytyy sitten tapahtumat myöskin. Tuliko Veskulle tähän liittyen? Anteeksi Lasse, jatka vaan vielä.
Joo, vielä, että mistä tietoa saa, että meidän sosiaalisen median kanavat, erityisesti Facebook ja Instagram, niin ECLU ry, jos seuraa, niin sieltä löytää. Pyritään monikanavaisesti viestimään meidän uutiskirjeissä, sitten näillä suorilla sähköpostilla yhdistyksiin. Me kerätään rekisteriä tämän hankkeen osalta, että saataisiin viestiä suoraan oikeille toimijoille. Ja sitten myös kuntien ja meidän yhteistyökumppaneiden kautta niin välitetään viestejä ja kutsuja eteenpäin. Yes. Pesku, ole hyvä. Joo, kiitos. Nämähän perustuu pitkälle, tämä toiminnan järjestäminen perustuu talkooseen ja vapaaehtoistyöhön. Ja, mielenkiintoista olisi mukava tietää, että onko teillä mitään semmoisia erikoistyökaluja työkalun pakissa, että saataisiin tätä toimijaporukkaa niin kuin laajennettua. Se on aika pienen porukan tekemistä tänä päivänä. Et kyllä se silloin, kun kysellään, että pitäisi saada apua ja tutsa mukaan tekemään tätä, niin hirveästi tekijöitä, tulijoita on, mutta sitten kun pitää alkaa tekemään, niin sitten ei ole ketään. Tämmöistä aktivointi jotain hyviä työkaluja. Niitä kaivataan. Se on varmasti yksi iso juttu tässä meidänkin hankkeessa juurikin, ja ehkä se kaikista vaikein saada sitä aktiivista porukkaa, ehkä ohjaajia, ehkä valmentajia, ehkä juurikin sitä talkooväkeäkin sinne, ja kyllähän se niin lähtee siitä, että saadaan ihmisiä myöskin kohtaamaan ja ehkä lyömään jonkunlaista yhteistyötä keskenään, ja ehkä pystyttäisiin hyödyntämään toisten yhdistysten tai toimijoidenkin resursseja ja jakamaan sitä vastuuta, mutta kyllä se, tällaisella pyritään ainakin näillä kohtaamisilla ja muillakin sitten saamaan ylipäätään sitä väkeä myöskin liikkeelle, mutta se on se todellinen haaste ihan varmasti. Joo, se on helppoa tulla valmiiseen pöytään syömään. Yksi konkreettinen ehdotus, mistä on muun muassa Luumäen koulun rehtori Hyvärisen Pekan kanssa keskustellut ja toimintamalli, mikä on ehkä aikaisemminkin testissä ollut, eli oppilaitosyhteistyössä me voitaisiin yrittää löytää uusia ohjaajia sellaisiin harrastuksiin, missä heillä on kenties osaamista ja omaa taustaa. On puhuttu tällaisesta paketista, jossa nuori henkilö, sanotaan vaikka lukio-opiskelija tai ammattikoululainen, niin saisi hyväksi luettua opintoja sillä, että hän tulisi tämän hankkeen kautta kouluttautumaan niin kuin ohjaajatehtäviin. Kaikkein keskeisintä siinä on, että hänelle löytyy se paikka, jossa hän ohjaa harrasteita koko ajan siinä tavallaan niin kuin koulutuksen ohessa. Kenties, toivottavasti hän voisi saada sitä myös korvausta, mikä on varmasti yksi motivaattorilla mukana. Ja sitten se vertaistuki, että jos me saadaan nyt vaikka hankealueelta eri kunnista kourallinen nuoria tähän hommaan mukaan ja heille kaikille löytyy joku harrastus, mihin he lähtee apuohjaajaksi tai vastuuohjaajaksi, niin sitten he saa myös toisistaan tavallaan kuin tukea. Niin tässä on yksi konkreettinen esimerkki, missä varmaan sitten, jos tämä vastakaikua saa, niin kuin se Luumäellä sai, niin me voitaisiin eri kunnissa samaan aikaan edetä, ehkä jo ensi syksynä, etsiä nuorista uusia ohjaajia ja tukea heitä sitten eri tavoin. Ja toivottavasti he sitten haluaisi jatkaa harrastusten ohjaajana pitkäänkin sen hankkeenkin loppumisen jälkeen. Yes. Ollilla vielä. Meillä on 3 minuuttia aikaa ja Olli, ole hyvä. Joo, tuohon nopeasti kiinni vaan tuohon, että niin kun meillä on Savitaipaleella on tällä harrastamisen suvenmallityylillä on aloitettiin syksyllä tuo niin kiekkokerho koulun kanssa, mihinkä sitten yhtenä niin ajatuksena oli alun perin se, että oltaisiin saatu sinne lukiolainen vetämään sitä niin jääkiekkokerhoa sitä asiasta, mutta se pökkäsi sitten niin se ajatus siihen, että se koulutulkinta-asiasta oli, että se piti olla täysikäinen sen niin vetäjä siinä, ja silloin ei ollut lukiossa jääkiekko täysikäistä asiaa, mutta se ehdottomasti kannattaa käyttää tuohon asiaan paukkuja, koska se on se tapa, millä se saadaan se aikuistava nuori mukaan semmoiseen vastuulliseen tekemiseen ja sille mielekästä lajinomasta hommaa, vaikka se saattaisi olla semmoinen oma urheiluasia tai se harrastusasia olisi niin kuin vähän jäämässä pikkuinen taka-alalle. Äänistä Kiitos, Olli on
on hankkeen ytimestä, eli ilmeisesti harrastusten parissa. Joo, täällä sitä jäähallilla ollaan niin kuin joka viikko aika monta tuntia. Hyvä, kiitos Olli. Se on minuuttia vaille ja myös loistavaa keskustelua saatiin. Onneksi jätettiin näinkin paljon tilaa tälle ja kommenteille ja kysymyksille ja me saadaan tästä rutkasti lisää sitten meidän omiin muistioihin myöskin. Ja onko siellä vielä yksi dia, sieltä löytyy. Meidät löytää Facebookista, Instasta, myöskin YouTubesta ja LinkedInistä, Etelä-Karjalan liikunta ja urheilu tai EKLU ry. Jos et vielä seuraa, niin toivottavasti tämän tilaisuuden jälkeen seuraat. Ja toivottavasti tulet myöskin paikalle noihin kuntatilaisuuksiin, joita järjestetään sitten. Ja ne voit vielä katsastaa meidän verkkosivuilta ne päivät, jos et vielä laittanut kalenteriin ylös. Omasta puolestani ainakin kiitän ja varmasti kuulemme ja tulemme kertomaan ja näkymään hankkeen puitteissa myöskin jatkossa. Kyllä, juuri näin. Me ollaan oikein positiivisesti yllättyneitä, miten moni tässä kohtaa mukaan tuli ja toivotaan, että kuntatapaamisessa joukko vaan kasvaa ja kiitos hyvistä kommenteista ja hyvästä sparrauksesta, on meille tosi arvokasta. Ja haluuko Tomi vielä sanoa sanasen loppuun omasta puolesta? Paljon kiitoksia, että olitte mukana. Joo, myös minun puolestani tämä oli hyvää keskustelua. Tässä tuli paljon hyviä nostoja ja olkaa aktiivisia jatkossa ja olkaa mukaan tilaisuuksiin ja mainostakaa, markkinoikaa. Laitetaan tästä hyvä hanke liikkeelle. Kiitos vaan kaikille. Kiitos. Lopetin nauhoittamisen.